Marraskuun 11. päivä. Jumala vai Baal? Eivät molemmat. Ja Elia astui kaiken kansan eteen ja sanoi, kuinka kauan te onnutte molemmille puolille? Jos Herra on Jumala, seuratkaa häntä. Mutta jos Baal on Jumala, seuratkaa häntä. Eikä kansa vastannut hänelle mitään. Eli ensimmäinen kuningasten kirja, 18. luku ja 21. jae. Suurin osa Israelin kansasta uskoi vielä Elian aikana Jumalaan, mutta heistä tuntui siltä, että hänen seuraamisensa koko sydämisesti on liian vaativaa ja rajoittavaa. Baalin palvonta oli ajan villitys ja tarjosi jännitystä ja aistillisuutta. Kuningatar Isabel suosi sitä. Miksei siis voisi ottaa parhaita paloja kummastakin maailmasta? Miksei sekä Jumala että Baal? Sama toistui Uuden testamentin aikana. Jotkut uskoivat Jeesukseen, mutta heitä kiehtoi myös Kreikan ja Rooman jumalat ja filosofiat. Ne tuntuivat heistä kovin jännittäviltä ja tarjosivathan ne tietoa tai taikuutta, sukupuolisen vapauden ja niin edelleen. Samaa tapahtuu omassa maassamme. Tänä päivänä useat uskovat Jumalaan jollakin tavalla, 98% ihmisistä haluaa esimerkiksi tulla haudatuksi kirkkomaahan. Monet haluavat kuitenkin sekä Jumalan että mammonan. Ja sukupuolista vapautta. Jumala ja sitä. Ne, jotka rakastavat yhtä paljon tai enemmän kuin häntä. Elia ymmärsi hyvin selvästi, että voit palvoa joko Jumalaa tai Baalia, mutta et molempia. Baal merkiksi Herraa tai omistajaa. Kaikki se, mitä palvomme, hallitsee meitä. Jos Jumala ei ole kaiken Herra, hän ei ole Herra lainkaan. Jeesus ilmaisi asian näin. Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, vaikka tähän liittyvä ja toista halveksiva. Ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Matteus 6. luku ja 24. jae. Jumala on Jeesuksesta tehnyt paljon meidän hyväksemme. On ymmärrettävä, että hän odottaa meidän hylkäävän kaikki muut ja olevan uskonnolliset yksin hänelle. Tässä on haastetta sekä uskoville että uskosta osattomille. Tämä on edun tavoittelun aikakautta. Onko omassa tai seurakuntani elämässä asioita, joista on tulossa meille yhtä tärkeä kuin Jeesus? Isä, vapauta muut ja toisetkin halusta saada parhaat palat kummastakin maailmasta.